Olipa kerran pieni heppatyttö nimeltä Liisa. Eräänä päivänä hän oli tallin syysjuhlissa. Moi. Juu. Joo. Taasko? Okei, moikka. Taasko Karsina oli siivolla? Joo. Ihana poni! Haluatko sä täyttää tätä? Joo. Äiti, miksi Noora saa taas? Ei, sit se karkas. Poni! Menikö se täältä? En mä kyllä täältä mahu. Minulla on sinulle 2 vaihtoehtoa. Minä tykkään kyllä Pringleseistä. Enää mä tuolta nyt mahu. Annappa se toinen vaihtoehto. No nyt mä mahun sieltä. Niin mä tulin. Missäköhän mä oon? Moi, tulit tullut? Ei kun mä tulin vaan kattelemaan. Tuossa se poni on. Mä haluun sen. Ai niin, kaviokoukku unohtui. Tule poni. Tule. Mihin sä en vie sitä? Mä vien sitä tarhaa. Mä voin vie sen kyllä itekin. Hei sit. Tallissa ei saa huutaa. Tallissa ei saa huutaa. Turpatukko. Mä sain sen. Hei, oota. Ei sun tarvitse ratsastaa sitä. Mä pärjäsin itse. Okei. Yritä kunnolla. Joo. Joo. Jes, mä sain sen! En mä jaksa enää harjata. Harja kunnolla ja putsaa loimet. No kun en mä jaksa. Muista putsata Karsina. Mä en jaksa tehdä enää mitään. Onko se vähän poni? Minkälainen se on? Sellainen kirjava. Onko se toi? Hei joo, se on tää. Mut harmi, mulla on just uusi poni. Tää on se mun uusi poni, mut tiedätkö ketään, kuka vois ostaa ton vanhan? Mä voin ostaa sen. Hyvä juttu. Kiitos, se on aivan ihana. Äiti, taasko Noora saa oman ponin? Even an angel can end up falling. Don't you cry because you're crying. Minulla on sille Minulla on sille Minulla on sille Mä haluun sen. Mitä mä piti sanoa? Mä haluun sen. Ai niin,
kaviokoukkuuna. Hei, voi olla, että sitten kun nää Kato, hei, Timo sanoo hienosti. Hyvä. Hei, mutta ei me voi... sille 2 vaihtoehtoa. Pringelsit, ei kun, Annappa se toinen vaihtoehto. Ai niin joo. Ankaa pois sieltä.